Viikon toisesta ottelusta toinen voitto. Minkälaisia ajatuksia tästä illan ottelusta? No harvoin osui näin oikeeseen. Puhuin tuosta ennen peliä siitä tavallaan isosta jutusta, mikä suomalaisessa jääkiekossa on. Ja kaikki, jotka on jääkiekossa ollut tekemisissä, niin tämä iltahan osoitti sen, että se on semmoista, mikä ei saisi jatkua yhtään. Samat herrat, samat joukkueet tekee todella härskejä temppuja suomalaisen jääkiekolle. Ja se ei saa olla niin, että mä vetoan suomalaisiin jääkiekkoihmisiin, vaikka Leijonat on siinä Jokereissa niin lähellä, vaikka on mitä, niin meidän pitää pystyä osoittaa sille pelille isompi kunnioitus. Tämä ei ole muutamien suhmuroiden peli. Eli ei kannata jääkiekkoihmiset miettiä, että Jokerit kautta maajoukkoja, että sitä tehdään niin lähekkäin ja häslätään sitä juttua. Sitä vastaan pitää taistella ja olla pystyssä päin, koska ne ei tee tällä hetkellä kiekolle hyvää. Ja se, miten pelaajat pelasivat, mä oon todella ylpeä siitä, taisteli, mutta niin hyvin ala-arvosta touhua on. Ja tää nyt kaikille niin jääkiekkoseuraajille, niin kattokaa nyt itse nuo pelit. Ja miettikää sitä, että onko tässä mitään tavallaan linjaa meidän kurinpidossa ja me päästetään tämmöisiä juttuja tekemään siellä. Eli toi peli kertoo ja mä toivon, että me päästään tästä eteenpäin, että nyt on korkea aika, niin joku lyödä nyrkillä pöytää. Todennäköisesti se on uusi TJ, koska vanha oli vanhan liiton äijä ja oli siinä sopassa mukana. Eli liigan pitää puhdistautua. Kiitos paljon.